Impact down! Voitko auttaa korjaamaan tää? Eilen oltiin töissä. Onko se totta? Ei oo. Eilen ajettiin. Eilen aamulla lähdettiin töistä niin. Hei. Joo, aamulla. Tekee. Tunturijärvi. Oi. Wildeman retkitelttäjä, Mountain Expert. Äärimmäisen vittumainen rinkka. Hän kertoo, että 4 kilometriä tuntui 10 kilometriltä ja 500 metrin jälkeen tuntui siltä, että pakko kääntyä takaisin, mutta onneksi sitä lyötiin tuolla Ukrainan maaperässä kirjatsen, kun olisi sitkeyttä, että jaksaa jatkaa tämmösiä. Vähintäänkin kaverilla oli hauskaa. Tässä oli hyvä ostos. Tookmanni Manniselta. Vaasan poika. Noi tämmösen patin. Tämä on hyvä. 12 € tarjouksissa. Tähän voi käyttää täällä myös auringonottoa uimapatia. Aivan loistava laite. Tää on rauta. No. No. Rauta se on. Näetkö? Semmonen. Sinne meni. Samaa kokoa. Op. Ei tarvi. Oi, nätti. On tää vähän isompi. Oh. Isossa räsäisessä. Oi. Joo. Törskeles. Niin.
oli kukon paikkaus. Mies loukkaantui vakavasti tuolla taistelussa. Onko? Okei. Okay. Perse. Se onkin rauta. Ei oo. Aivan. Joo. Vittukin taistelee. Se onkin huulukala. Tämä on komea kalaa. Yes. Vitsi miten siisti fiilis. Hieno taimen. Anna vähän siimaa. Sinne nasaa. Ota vapaa turvaa jonnekin. Mä en pidä vilkutta toisin. Ei oo iso. Ruokokala. Kraavikalaksi lähtee. Joo. Onpa pahan näköinen. On todella pahan näköinen. No, ei se väliä. Liian se silti, se voi palauttaa. Jep. Ymmärtää se elämän kiertokulu. Se mikä oma rooli vaikka on tällä hetkellä. Tämmönen elämä antaa siihen mahdollisen ajatteluun ja miettimiseen tämmöisiä asioita. Täällä on siihen enemmän kuin hyvin aikaa. Eikä ulkoisia häiriötekijöitä.
varautua. Tää lähtee bileiksi. Kysyin sulta, että jääkin tiputtaa pohjaan. Tää oli hyvä kohta. Sopiiko tänne? Sopiiko tänne? Meikällä siellä rupes lenkkari painaa. Olli lähti tonne kauas, mikä näkyy tuo järvi tuolla. Se meni sinne, meikä lähtee leiriin. Erämaahan. Täytyy kyllä sanoa, että tommosen reissun kun heittää, niin sitä jotenkin sitä huomaa tavallaan, että miten lähellä sitä luontoa kuitenkin ihminen sitten on, kun sitä pääsee oikeisiin olosuhteisiin. Tavallaan ei kartasta ihan tätä tietoa, puhelin on sammunut, sitä tarvii sitä mihinkään. Sulla on suuntavaisto, minkä avulla pääsee takaisin. Niin kaikki eläimet ja kaikki, niin ne ottaa sut vastaan. Porot ei pelkää, vaan katsoo, että mikä tuossa menee. Päästään ihan lähelle. 2 hienoa vesiputousta. Todella hienoja syviä. Kuivan kelin takia niin näet vähän vettä. Ja esimerkiksi yhdessä niistä yläkautta niin pikkusen oli hieno. 3 taimenta yläkautta katoin, niin 3 semmoista ehkä noin kilosta taimenta siinä. Mä kävelin sinne alas ja huvikseen heitin lipalla siitä saman tien kiinni. Heitin uudestaan saman tien kiinni. 3 kertaa, ne kaikki otti kerran kiinni, tosi nälkäisiä. No, hyvä ettei jäänyt sille, ettei tarvinnut irrottaa. Oli niitä järviä siinä. Oli tosi monenlaisia järviä tuossa. Hienoja, kirkkaita ja syviäkin reuneja. Oli pari ihan kunnon tälliä taimille tuossa esimerkiksi tuolla siinä kauimmassa järjessä. Siitäkin ihan älyttömän hieno, semmoinen 3 putouksen vesiputous nousi sinne vielä ylemmässä tunturiin. Ihan törkeä hieno. Tosiaan siinä välimatkassa niin vanha, todennäköisesti saksalaisten tai sitten jonkun poromiehen vanha lapio, siis semmoinen ruostunut, ihan ikivanha. Se oli puuvarsi hajonnut, siihen siis maatunut lähes. Ja sitten semmoinen näin pitkä, ehkä semmoinen sorkkarauta, ikivanha näköinen. Se oli hullua, haukka lähti tuosta ihan vierestä. Ja jotenkin se on vaan ihan eri juttu olla tavallaan yksin tuolla erämaassa. Eri tavalla siinä. Jep. Ja sitten vielä kun puhelimesta loppuu virta, niin en mä sitä missään vaiheessa katsonut, enkä halunnut käyttää mitään navigointivälineitä, kun mä tiesin, että tavallaan kuitenkin ollaan aika lähellä. Musta toi vaan siistimpää, se tuo semmosen fiiliksen, että tavallaan se ruokkii semmosia aisteja, mitä ei normaalisti käytä tuolla arjessa. Ihan tärkeä siistiä. Tää on semmonen tää erämaaseikka, että tämmösen pitäisi kaikkien ihmisten tulla välillä käymään.
tosi hyvä käydä noissa olosuhteissa. Pitää lähteä tästä uimaan. Iltauinti. Kävit sä? Impact down! Voitko auttaa korjaamaan tää?